Hyvää päivää, muruseni. Mä oon tässä miettinyt asiaa näin sateenpäivän kunniksi. Tää hyvä, kun lopetin. Yritystoiminnan. Ei pää kestänyt enää. Ja selkä. Ihan viksu ajaa. Ihan stop tykkänään, voi sanoa, että tuli tämä päätös itselleni. Tässä pari päivää mietin ja sitten mä laitan sen Facebook-ryhmäni. Niin jo Pentalkorin teille kiitoksia kaikille ja pälä. Ja sille mennään päätöksellä. En kadu päätöstä. En todellakaan kadu. Olen onnellinen siitä päätöksestä. Näin. Mutta mulla on tähän videoiden järjentä asia. Mukava, kun katsoit tämänkin videon ja ei jaksanut paljon puhua nyt, niin on sanonut vähän masentuneen oloa. Tänään. Mutta helvon mareen.